Noob, motherfucker. Toivottavasti mä en missaa edes play of the game. Pääskö tuon mun ultiin? Ei kun niin, tää oli tää Jaarskin vittu. Käy. Jotso ulttaa, niin Jarski ulttaa. Kattokaa tätä. Mitä tuntemuksia toi aiheuttaa? Niinku, miltä te tunnette, kun te näette? Nappipohja aimiohja. Niin. Nappi on Hei, kato, Tossa ei 7 nimenomaan, Blizzard tossa kills. mun ei tarvinnut miettiä mitään, Jaski. kun oli... nappi pohjaa jakeohjaa. 7 Blizzard kills. Mä edellaan se. Tapana. Oho! VP! Oho! Oho! Noin meni. Sieltä tuli bastionit naamalle. Mä vaan... No mennään Tommi, mennään. Oho! Kaara tuolla ylhäällä. On vai vittu. Oi, Sakso! Keiji Vitun bastion. Menit sä eliminaatiossa mun ohi? Meni. Paljon sulla on eliminaatio? No niin, Saukko. 3-2-1. Mä koitin ihan samaa kuin Saamaan mun eri. Toi Mutta toi oli helppo. Saisinko mä hiljaisen hetken mun koneelle? Voinko mä kysyä kuka Noniin, vittu? 1, 2, Hei. 3. Voinko? Kiitos. Missä se oli? Parassissa. Smokee refusaa flasaa. Olavi, sulla ei oo. Ei sinne smokee. Olavi. Smokeella tapa. Tää on eka kerta. Mä oon pelannut joku vitun 1800 tuntia. Mä en oo ikinä nähnyt, että joku saa tappua smokella klasilla ja Olavi just. Siis mä sanoin, okei, sulle että smokee pommi käsittää. Ja ne pusaa Olavi heittää smoken palatsi. Ja tapaa se vihollinen. Mitä vittua? Se oli sit kuitenkin koskaan mitään vittua. Ja sitten Olavi jää seisoo paikalle ja sitten eikä se saa. Siis toi oli ihan vittu hauskaa. Siis mä en ikinä nähnyt, että joku saa tapoa vittu plasilla tai smokella. Siis hassuttako se mättä? Palatsissa aikkaa. Tiimi Jarski on häviöllä. Siinä oli Sakso. Siellä on vielä. Voi Sakso. Ota AK:ta ei saa ihan hirveen paska. Tepussa ota AK. Yritin heittää leissää mikki, mutta ois tullut kakka. Kakka. Miten se on niin kakka? viisaasti? Se on paskaa se vee. Mikä vitun kakka? Mitä vittua se me? No kun tarkoitus oli sanoa, ois pudonnut pökäle mikille, mutta... Se tuli... Maailman Severi 2000. Saukko mä muuten nosti ihan jos lopeta. Älä huu mulle. Älä huua. Mä pelaan ihan hyvin. Short time to shine. Kattokas voit pottiin. Kummat mä otan? Olavi vie toi. Sä pystyt siihen. Oota. Älä anna sinut tarvitse läkkiä. Tekee sun vitusti lämmän. Ai se on tossa. Kattokaa. How I fucking miss. Siis. Otellaan se tolleeksi siinä se yhdessä. Sen vittu tämä on se Tolle aloin vielä. Joo. Jetso TP on. Ei täällä on sitä... Toi... bot. Sin saa taas tappaa mut ihan vitun. Ei Mä en voi botti! tehdä tuolla mitään. Mitä vittua sä teet? Miks sä TPsit tohon noin? En mä tiedä. Joit se flashaa. Niskanasus saatana, niskanasus tulee.
Diskona. Se on toi pointerin speedi. Mikä? Kato. Kato toi sun katso, se on niin, pointer on se sun hiiren nopeus. Ei täällä pointerissa oo mitään. Ei täällä oo mitään. Okei, mä Täällä. Täällä ne on. Oh no. No nyt mä taisin löytää. Onks toi sit se oikein? Vittu toi mun uusi hiiri on hyvä, mä vasta nyt tajusin. Toi muistuttaa aina mua siitä, kun julkalaiset on perseestä. Sulla lukee eseassa, että 7/11, se on 6 sulla. Miks taas? Mikä? Mikä 7/11? No kato, laski 1, 2, 3, 4, 5. Oho. Mistä te puhutte? What you talking? Jakellaan eseassa Windowsin senssi väärin. Niin. On vai? Oo. Miten ne sitten ne tiimit, jotka rekryittaa sut, niin kun Ne miettii varmaan, että voi vittu. Sä oot vähän shady. shady. Sä oot vähän shady. 7/11, mitä? Ja ei se oo. Mä vaihois. Ai vai hoi. En mä maa. Vittu mä saan henkeä, saatana. Mä alkaan olla. Vittu. Jake, miksi vittu sulla on? Joku muhikseen joku tuttu. Veneeseen saa Mikä se joka erottelee, käy hakemaan jonkun resilaaripullon vai mitä se nyt onkaan? Ai. Rupee vittu kotilabrassa erottelee saatana, että pääsee trippailemaan. Voi Kuka tätä ajaa? CV. Me jäädään tähän. Ei jumalauta Seve, ihan oikeesti. Voi vittu! Sä et oo tosis! Ei vittu. Ei jumalauta. Mä tykkään kun Sevetä oilailee. Get interlink. Rajoittakaa tää dinkki. Rajoittakaa tää jo. Rajoittakaa miksi? Tää tehtävä feilaa varmaan. Ei ampukaa vein tällä. Noin, sinne meni vittu hienoa. Vittu Seve, ihan oikeesti. Vittu sä oot huono! Sinne meni 100 tonnia. Ei sit kun Seve saa... Seve, mitä mieltä saat, että me päästiin tää tehtävä on läpi, mutta sä epäonnistuit? Käskettiin ajaa ajoin suora. Hyvin sä Se ajoit. onnistuu silloin kun sitä väiten odottais. Varmaan. Niin no. Nyt ollaan se Se on- jees, me päästiin tää Jes. läpi. Aloitetaan täältä hevon vitusta sitten. Ja Jakella 100 tonnia vähemmän. Tää tehtävä on läpi, mutta Seve epäonnistui. Niin. Niin, Oltiin niinku, meidän piti vaan ajaa veneellä suoraan. Ai mulla on Nautilus vastassa, mitä Vetikö vittu? se vesi sitten karikolle ton vitun laiva? Poikat, mitä tapahtuu? Eipä, Mitä vetipä tapahtuu, se jos te annatte Sevelle suoran viivan, jota ajaa veneellä? Se osuu vähän vasemmalle, jonka johdosta se lentää oikealle ja jää sinne karille sen veneen kanssa. En mä nyt ajatellut sitä silleen. Siis mä vaan totesin, että se oli semmoinen vika on siis. En mä siinä tilanteessa osaa sitä sanoa, että... Onko tää suunnitelma? Niin on se varmaan vaikka liian nopeammin. Tuli tuo paras nämä. Joo. Ei vais, koitetaan kerättäis. No ei mikään oikein. Ei mitään. Lani. Mitä vittu? Ei jumalauta. Mitä? Onko Sotsu kuollut? Ei, onko se räjähti tuon? Älä mene minun never. No sä kuolet siellä. Et kuole. Ennakka suoraan tuonne. Never surrender. Te kerkeitte. Tuliskaan pelaa. Te kerkeitte oikeesti. Nice. Saaks näin? Älkää pysähtykö mihinkä. Sakso. Tankkaaks mä heti? Tankkaa. Tankkaa sä tapat sen. Okei, voi paskas vähän. Ei tankkaa nyt. Tupla vetä. Ei se auta yhtään mitään. Auttaa se. Ei Ai auta vittu, mitään. mulla on 103 sopea. Ai. Te saitte. Yes. Ihan vittu nice. Aika jännä, kun mentiin, kun Tommi haluu kauppaan, niin koitettiin ihan... Tää oli kyllä erilainen peli. Niin malttiin. Erilainen peli. No oli. I feed, but No kun tässä ei niinku enää ajatellut.
But then I win. Yeah, I know. So you get carried. Men easy. Saksa onks sulla ulti? Oho, nonni peli. Mäkin ollaan Saksa, tulossa. nyt, sille jos tunnia. Pelit. Come on, sitä paroni! Smite. Vittu, te annatte sen luksia. Ei kun ei, me saatiin. Hyvä. Vittu Saksu VP. Ton takia mumu on niinku best of the best. Mä voin tankkaa. Taitaa se. Se pitää. Vaitsataanko? Ei meidän tarvi tässä vielä. Vasta jos ne tulee ottaan tainekta. Frontline. Joo, tää loppuu ees. Mällä ei ulti. Come on, let's go. Onks tää Suomi vai Onks tää vittu Suomi vai Suomi. Nyt mulla on siis äijä, olis ehkä Suomeen peli. Toi oli ihan vittu Suomi. Talvisota. Toi oli talvis. Nyt toi tavat. Vittu näyttää. Pakko sanoa tähän, että never surrender. Näin katsotaan sitä Kello on vielä 0. Niin, 0 erolla nousee rankki. C+. Oh yeah. Mä laissoo sinne inne. Toi oli ihan vittu. Näit sä ton mun... Näit sä ton mun ulti? Sakso? Sen mä ottanut tähän ahria. Siis tähän. Aha! Miten? Se äijä on kuollut! Microphone activated. Se on kuollut! Mitä järkeä tossa on? Enemy rampage. Ei! Vaikka nyt ei mikään paras aika mennä nousemaan siinä ränkissä. Miks? Muhonen onnea peleille. Oota, MGE-peli lähtee nyt. Mulla on vielä joku päivä Cold Nova 1. Muhis tippuu MG. Mutta mä oon Silver Elite. Hei jätkät, mä pääsin tänne peliin, mä pääsin just 2 deathmatchiin. Siellä ei oikein nousta niinku rankissa ylöspäin. Niin, mutta aika lähelle kuitenkin. Missä sähän muhis olit, saatana? Ai niin, Raksal. Mitäs Raksal? Ihan hyvin joo. Äijä vaan rakentaa taloja. Sitähän mä oon siellä tehnyt. Kai sä käyt siellä ahkerasti. Joo. Miten on koulu mennyt niinku sillä No hyvin. Hyvin, kiitos. Vittu kuulostaa noidalta. Kiitos kysymästä. Tompsa. Mitä vittua ihan oikeesti? Tompsa. No, Pitäisikö mun testaa Siviria ADC? testaa, mulla on sille hieno skini. Ei vittu mä Mulla on sille semmonen skini, että yli koldit ja yli koldit saa vaan sille semmosen skini ilman. Pääseks mä lolliin? Mikä skinin se nimi on?
Victorius vielä. Se on tuo. Ei. Se pelaa lullia saatana. Mites? Hei, Muhis, tiedätkö sä mitä? Hei, Kun wake tuli up. tää uusi season juttu, tiedätkö mihin sä joudut? no Sä mitä joudut hyvää. vittu bronsi 10 saa. Niin. Muhis. Seve joutuu bronsen 4. Mikä? Niin muhis niinku joutui johonkin Mä jouduin vittu... bronse 1. Muhis joutui johonkin... Sä kuulit jonnekin vittu alumiini. Niin muhis on joku vittu... Alumiini vittu asia. Muhis on puuvitonen. Mikä? Näkyykö se sitä palloa? On mä vähän. Pakkasin tällä. Fuck, mä en kerran. Toki! Kuole! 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 Ei mitään, vaikka toi yrittää aina. Ei voi Ei olla. kai olekaan. Leittiin kun ne kuolee helposti. Ilmeisesti. Aha. Sellaiset sitten. Onks sulla jutussa on mitään Ei järkeä? olekaan, siis kun sä koitat vähän niinkun... Ja Tommi lähti ineen perkeleesti. Wanna play! Wanna play! Ei vittu mä kuolin. Saamon mitään. Mä oon paska pelaa sitä peliä. Tappakaa se. Ei, Tommi lähti, ei! Ei vittu toi tekee läiskyä. Mitä helvettiä? Mä heitin siinä ihan hyvä Kuka niillä tuulta. on elossa? Niillä on Ristalla elossa. Se on paskakasa. Go in. Oh! Mein... Hei pois! Never dying. Ei vittu sai. No minä nyt kuolen. No kun sä et kuole, et sä kuole. Me vaan päälle, me päälle. Oota, mä en pystynyt käyttämään mitään abilityä. Onko penta? Double skills. Se on penta. Ois. Se on penta. Se on penta. Se on penta. Se on penta. Tompi stila. Jars. Penta kiinni. Kiitti, et on hyvä. Kiitti. Mä vittu tällä Vittu kertaa just. VP Jars. Mä olisin voinut ite. Hyvä ajat, kiitti. Vittu Mä nätti. kylläsin. Eikä mennä uusi peli. Tuntuu melkein paremmalta se, että te ette pöllinyt siitä, kun et mä sain sen. Tuntuu oikeesti se paremmalta. Että äijät ei ollut. Mä meinasin justiin ja sä vaatteet, että en mä kehä. Ehkä ei ole, mä saatan olla sellainen kiehuva semmonen pata, ettei kiehätä. Vitsi kun ei ollut tässä, mä oisin saanut triplekille. No. Ei vittu, ei Oi, vittu, Sakso ei nice. vittu. Sakso nice. Hölli Sakso. Tee jotain lyödä. Yes! Äijäni puloi mällillä. Niin, malli. Hyvä Saksa. Mälli hölli. Saksua! Kato! Ja kaikki vaan meni paskaksi. Kun on tää helppoa tää lolin pelastus. Kato. Niin, Tommi aiemmin. Hakataan vähän minioneita. Hakataan pari Elmiä. sämppiä tossa. Kaku. Se oli niin Nektru, verkkas sen. Aurinko porottaa ja korolla odottaa. tänne päässä. Saakka. Meillä on luotettavaa kuski täällä. Mitä koneella on? Aha, oikeastaan. Liikku pois.
Ajetaan Skodan takapuskuri paskaksi. Mä oon sitä mieltä. Olisiko pienet kumiinpoltot? Mä kävin kyllä aina polttamassa. Kävin valolla. Pyötkää paskani. Se oli siinä.